Hyvää huomenta kaikille. Mä laitan nyt tästä tämmöisen videojutun teille. Tässä on nyt puutarhaan menossa tuonne kasvihuoneisiin kasveja ja osa jää sitten tuohon ulos. Tuossa on roikkuvia amppelitomaatteja. Sitten meillä löytyy vesimelonia. Sitten kurpitsaa ja avomaan kurkkua. Ne on vasta tuolla siemen juurtumassa, että niin sen verran yöpakkasi, että niin meidän piti hakea potukki tuolta pienestä kasvihuoneesta pois, kun oli sen verran kova yöpakkane, että ne ei mene. Niistä odotetaan, että saadaan juhannukseksi pottuja. Mä lähden tuonne ulos kuvaamaan, niin mä hetkeksi tämän paussille. Tässä etteisessä on nyt näitä pottuja. Näitä on useampi. Näin on muistaakseni 7 näitä tämmöisiä kukkapurkissa olevia tämmöisiä. No aika isoja nämä purkit. Katsotaan, jos näistä saadaan juhannukseksi omaa kasvattamaan vai peruuna. No niin, tässä rupeaa ollen nämä meidän kohteet. Tuossa on 2 ilman tuota kupua. Niihin laitetaan kurpitsaa ja avomaan kurkkua nuihin. Tuolla on, nämä on tämmösiä, nämä on vetoketjulla aukastavia, niin ne voi kastella. Tuolla näkyy purjosipulia. Ne löytyy tuolta pellosta. Me uusitaan tuo peltokin tuossa. Tehdään isompi ja vähän muokataan sitä erilaiseksi. Ne oli tuolla pellossa, että ne on monivuotisia nuo sipulit. Tässä on nyt se, mitä mä aloitin silloin laittamaan. Ja tähän on nyt laitettu hallaharsua sen takia, että ne ei nuo siemenet kärsisi mitenkään. Siellä on sipulia ja porkkanaa. Tuo muistaakseni, olikohan se 4 metriä pitkä. Sitten mennään tänne. Tuossa on sitten niin raparperia nousee. Mun pitäisi tuosta ruveta niin ottamaan ja vähän paremmaksi kaikki nuo heinät pois tuosta. Täällä nyt on sitten tämmönen pieni kasvihuone. Tämä on siivottu ihan kunnolla ja uudet mullat vaihdettu nuihin ja nuihin nyt tulee tomaattia ja mitä niihin kaikkia tulee. Tämä on vielä vaiheessa, koska todellakin tuo pakkane tuli yöksi, niin, ei vihtitä niitä päästää kuoleutumaan. Tässä on tosiaan niin vähän peltoa. Peltoa laitetaan isommaksi, tätä pottumaa hommaa ja juureshommaa. Että tässä tämä alkuvaihe meillä on tässä menossa vasta. Ja tosiaan niin täällä on sen verran kylmää, että niin tämä ottaa tuonne 1,5 päivää ennen kuin tulee tänne. Sitten meillä on tuolla, viime vuonna ostettiin musta herukka, pensas. Siinä on jo lehet auennut. Ja toinen pensas on tuolla noin, että pitää ruveta ruohimaan, kunhan tämä keli vaan rupiaisi. Mä en muista, että mikähän pää. Hetkinen, tuollahan tuo on. Tämä on viherherukka. Ja semmonenkin löytyy, erikoisuus. Että tämmöstä meillä täällä on pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa saadaan tätä laitettua, mutta se tuo yöpakkanen nyt tuli sekoittaa meidän pasmat, mutta. Eiköhän se tästä. Tosiaan ostettiin nämä näin kokkeeksi. Se oikeastaan voi laittaa kuin pintakasveja tuohon. Mutta
katsotaan mitä muuta saadaan aikaiseksi tuonne. Tämä on nyt vaan kokeiluluontoinen juttu, että niin, mitä me kokeillaan näihin. Katsotaan miten tämä rupeaa pelittämään. Ja mä uskon, että kyllä tämä pitää suota pelittää ihan hyvin. Tuo onnistui, tuo iso lavakaulushomma, niin ukko teki tuohon päälle tuommoisen kehikon. Ja katsotaan nyt, laitetaanko me siihen tuommoinen muovi sitten jossakin vaiheessa päälle, mutta sitä varten laitettiin tuo kehikko tehtaan ja tuo ukko teki tuon kehikon, että niin saadaan tuo hallaharso tuonne, että niin kun ei tiedä yhtään kuinka kauan näitä kylmiä öitä piissaa. Siinä on karviaispensas, jonka mä ei ole kauaakaan, kun mä tämän raivasin. Se oli mennyt aika huonoon kuntoon. Täällä tulee jo nokkosia. Vielä joutuu vähän aikaa odottaa, että ne nousee kunnolla vähän paremmin ylös tuolta. Ruvetaan nokkosia poimimaan. Siinä on kukat lähtenyt komiasti kasvamaan. Täällä on aivan ihana tämä kukkameri, mikä täällä pihalla on nyt tällä hetkellä vallalla, että niin eihän nämä kauaa kestä, mutta kuitenkin. Mutta eipä siinä mitään. Siinä on päärynäpuu, joka pitää uusia. Se on mennyt niin huonoon kuntoon, että tuskin enää onnistuu mikään siitä. Mutta kunhan tässä ruvetaan touhua ihan tosissaan tuo pellon kanssa, niin saadaan juures ja pottumaata vähän enäämpi, niin laitetaan siitä sitten niin live-lähetys päälle. Eikä tässä sen kummemmin. Moikka!